No niin. Nyt olisi niinku pytty vinguteltu nuo kanavat siistiksi putkituksen jäljiltä ja tuossa on tommonen. Tuolla on pieni virhe tullut tuoman tosilta liian oheeksi. Vähän läks laakalle tuo vinkusin. Mutta eiköhän se toimi vielä. Tää vähän pyöristää sitä silleen, että se ei oo terävä kuitenkaan. On vittumainen tuolla vinguttaa noita, kun ei taha se tämmönen terrote suoraan Kiinasta, niin yhden terän me lyhensi sille, että se tuli ihan tuohon noin. Jotta sille pääsi sitten tuonne, mutta ei siinä hirveästi ole tilloa siltikään, että hankala sitä on käsitellä ja se tahtoo potkitua. On niin harvahampaisia teriä, että vähän niinku haukkailu on tosi herkkää, vaikka vähän laittoi rasvoja ja muuta. Niin. Mutta kyllä niistä pitää, ei oo siis vielä ihan valmiit, pitää vielä noilla hienommilla kivillä käydä läpi ja tehdä pyöristykset. Mutta tässä se on niinku perus perushommina on tehty. Elikkä tein nää huuhteluihin lähöt tuonne. On aika hyvät nämä kyllä. Nää olikin jo ihan hyvät silleen lähtökohtaisesti, mutta tässä on semmonen paatti. En näkenyt sitä. Tai tuossa kohin. Näkenyt sitä kovin järkevänä. Se pitäisi tuosta aika hyvin virrata tuolla. Niin ikkää. Ja nuo kanssisti nuo. Aika mukavasti. Ja toiseen lohkoon samaan. Meinasin vielä jos käyttäis lasikuulassa nää ja maalais nää lohkot. Niin ois hyvä sitten. Sitten on tässä tämmönen projekti jolla kans, että takahaarukka, niin tämän mallinen, eli tää on siis uutta tämä latta tässä. Tuolta on halaki. En tiedä onko tässä tarkoitus olla tämmönen pykälä vai onko se joku iskari ollut semmonen mikä tarvii sen tilan tuohon. Se on siitä murtunut molemmin puoli. Ja musta jotenkin niin ritusvinkula on tää haarukka, niin mie sitten ajattelin mietin tuohon koko matkalle tuommoisen. Sinne vahvikkiin, kun miekään ihan pikkunen oo ennen. Jos se vähän paremmin kestäisi ryskätä ja sitten sieltä täältä hitselin ja nämä kriittiset kohdat hitselin kokonaan. Täyttelin noita päitä, nää on ketjun kiristäjä uponnut tuohon ja tää on kulunut pyöreiksi. Tässä tähän tulee semmonen suorakaiteen mallinen se
holokki, niin täällä se pyöri tuossa, kun tuolla kulunut niin pyöreiksi. Tässä on murtumia, pieniä halakeemia ollut siellä täällä, niin me niitä paikkailin tuota. Jotta tuohon TU. Mut paskana ne ketjurulla tulo tähän joku rulla, niin oli kulunut sille, että ei ollut semmonen millinpelti ennen siinä, kun se oli hangannut. Niin semmosen tein. Nuo oli ihan paskat alun perin, niin itse vähän paremmin ne. Ja tuohon ja tuohon ja tuohon. Tuosta oli halaki. Halakin minä avasin sen ja heitsin Joku joskus on jo lukenut vai joku sanonut, että se on vissiin pieni niin tyyppivika, kun sehän, olisiko nämä vähän alimitoitetut nämä, niin sitten kun annetaan kytkinpommia ja ajetaan, niin hakkoo nämä paskaksi nämä tästä. Ja varsinkin jos pääsee tuo laakeri löystymään, niin sit se hakkaantuu, kun se pääsee tälleen keinumaan täällä haarukkani. Uudet laakerit sitten tosissaan vielä sitten tulloo ja ehkä me vien tämänkin lasikuulla, niin tulee semmonen yhtenäinen siisti kokonaisuus. Ei oo kovin kummoset jotkut saamat kun eipä se varmaan siihen aikaan ollutkaan vielä tuo alumiinihitsas, niin tuokaan tehtaan jäljiltä, niin ei ihan vitusti oo tarttunut tuonne toiseen laitteen. En tietysti aina tartun nuo omatkaan. Kyllähän joten. Sellaista projektia. Eikä näistä viilauksista tai hitsauksista oo tullut kuvattua, kun niitä on tehty paikassa X ja siellä ei saa kuvata. Muutenkaan niin ei siinä kun uppoutuu jotain tekemään, niin en miten kamerankaan osaa pitäis vaihella sitä sitten kuvakulmaa ja vittu sinähän menee jo keskittymiskyky siihen kameraan eikä siihen hommaan. Niin. Tälleen ennen ja jälkeen juttujahan meidän voi kahdella niistä. Kyllä. Nää on aika hyvät lohkot vielä, vaikka on vanhat. Näistä vissiin aika tyyppivikana on, että menee nää laakeripesät. Nää pitäis olla vielä aika tiukat. Kaikki. Läppärunko. Vähän siihen sipistelin. Tää on minusta, tää ei oo ehkä ihan niin justiisa. Tuolla jos ajatellaan, että siinä tuo tiivisten väliin vähän nousuu. Tuosta voisi tuosta yhdestä nurkasta vielä ottaa. Vähän on tuossa, mutta en sitten tiedä. Tämähän on. Tuossa minulla on oma visio. Mie tein tuohon vähän tuommoista mutkoa tuohon. Sitten se istuu niinku niin kuin tuolta pyörähtää mukavammin. Ja ihan kunhan pähkäili ja arveli, ei se ainakaan pahoa voi tehdä tuo. Verrattuna, että se on suora. Joo, kyllä. Niin. Nyt liikohan sitä lähti.
Kyllä vituu. Ei tää vissiin oikein. Sehän ei tuo rengas kestä nyt sitten. Minkään vertoon. Jääp just tuohon reunalle. Ai vittu. Henti. Ois pitänyt maalata tuota mäntää välissä. Kun me sokkeesti luotiin, että se sen voi ottaa niinku samankokoiseksi kuin mitä täällä alumiinissa on ne reiät. Tää ottaa sen portaan pois siitä. Mie paljon sen enempää kyllä ottanut. Mutta vituiksi mä en luuskahti. No, onneksi ei käynyt kellekään herkemmälle mie, kun on tottunut kaiken muunkin tekemään vituiksi. Mä näen tuo vähän eiks tuo silta tuosta. Mutta enemmän se tuo haittoo että nuo renkaat pääsee lipsahtamaan sinne uuttelun reikkään, niin ai piru minkä teki. No hetken ajateltua niin periaatteessa se ei tuo huuhteluaakko mahdottoman iso oo. Tää on nyt ihan vitu iso, se on liian iso siis verrattuna mitä oli niissä muissa pytyissä, mutta sehän voisi ehkä kestääkin tuo männerengas. Kun se ei kuitenkaan tuossa käy kun hetken ja se katkoskohta ei ole niinku siis minkään iso aakon kohdalla kuitenkaan. Että jos ajatellaan, että se sattuisi tuonne pakoaako. Ja se siinä pääsisi paljon enemmän lepattamaan sitten. Jostain me vähän tuossa lueskelin, niin joissain voi ollakin silleen, että se on tullut. Eiköhän se pies laittoja sillä ja ei kun vetoi. En tiedä, kertokin. Nyt tähän kun vertaa. Tää on yksi ylinteri, kävin tän hakemassa tuolta toiselta tallilta, niin en tiedä missä tiloissa piti olla silloin. Jossain tiloissa sitä on ollut, kun on tää viilan. Tämähän on niinku ihan päin vittu. Niin päin vittu kuin olla ja voi. En käsitä. Sokaistu vissiin jotenkin siitä. Oli niin mukavaa vingutella, että. No siinä meni parikymmentä työtuntia hukkaan. Kaikki ne putkituksineen. Tai vapaa-ajan tuntia. Onneksi tämä aika on niin vitusti, että joutaa tuhlata tälleen sitä. En tiedä kyllä. Tehdään onnistus tuo katkoskohtien siirtäminen. Minkälaiset tapit siihen pitäisi olla. Mitähän ne on? Nimittäin nehän jos nimittäin tuohon kohdalle kun siirtäisi. Paskaa tuossa. Joku varma. Tuohon kohdalle. Aika tarkkaan pitäisi kyllä saada. Pitäisi käyttää sitten. Sitten se voisi toimia. Mut on niin floppi kyllä tää, että en.
sun kelle tämmöstä Stanukoossa olevaa sylinteriä lahjoittaa. Koska tuo määntä olisi kuitenkin nyt valmiina tälle koolle. Niin. Joo. Eikä sitä voi mitenkään vissiin täyttää tikillä. Valuraata lisäaineella tikillä täyttää tota kulumuotoista. On se jännä juttu, kun ei se... Sen verran me niinku olevinaan vaan otin, että lähtee ruppaa niinku alumiinia syömään, sitten vähän pyöristelisit. En paljon. Mutta lopputuloshan ihan täys paska. Joo, ei siinä mitään. Tää lähtee mantsalle, ei vittu hermomanen on muuta. Tuulet tumma. Joo. Pikkuhiljaa toivottu tosta vituutuksesta ja tuli tuo sylinterippi laattuun. Mutta lohkosta tuli hieno. Kävi lasikuulapuhalluksi kaverin muassa. Siistin näköistä. Tuossa on vielä pitänyt korjata ennen kun on turannut tuo. Jos nyt vielä sais sitä silleen siisti. Ketjusuojahan siinä tulee, tai rattaa suoja. Kyllä. Raahnikka tuon pikkujoulujen jälkeen tässä. Ja semmoista. Motivaatio on kyllä nolla. Kaikki. Joo. Ja vähän eteenpäin taas. Lähti hyvin tuo, kun M5 koririka hitsi. Ensin minä vähän otin pois tästä rälläkäleen. Sen rikaan laittoi siihen ja täppäs puikolla, niin sehän lähti, ei tarvinnut kuin pihellä pyöritellä sitten pois. Ja samalla huomasin, että tuossa oli kanssa sama homma. Ei siihen. Hyvä tullut. Tähän tulloo sitten. Ja ihan varma miten nää periaatteessa pitäisi tulla. Mutta en niin sinne. Laittoi sitten, kun se vähän lyheni tuo, niin laittoi rikka sinne väliin ja sen ei sille ammuta. Tuosta on vähän mennyt tuo kierre alusta huonoksi, mutta eiköhän se vielä lopussa ole vielä. Niin käsi sen verran piisi sitä etokehikkoa paikallaan. Tuolta tai laakerin pois. Hitsot turruuti siihen, niin sehän putosi melkein eestään sille. Tuo on harmittavasti vähän väliä tuo pesä. Vetoakselin toinen pää. Tuo on muistaakseni ihan tiukka tää tuo. Siihen voidaan joku tekohengitys antaa tuo. Semmosta peliä. Husaperkistä hajoisi jalkatappi. On sitä jo aikaa. Sen täytteli ja pitäisi tehdä tuota vielä sovitella kääpäiseksi tuon. Se on tuo spoorikeli ruppee tulee jotain mukavuutta tässäkin elämässä. Vaan kun kerkeis enemmän ajamaan. Saatana. Ja eturengas on ihan paska ja raati on loppu. Mutta ei se mitään.
Siihenkin on totuttu. Miten tähän voisi ruveta pikkuhiljaa niitä laakereita laittelemaan. Ja taidan tehdä semmosen niin kollika, että tää vielä tuo näkyvä suoja paikalleen. Kun ei tiedä tästä minun motivaatiosta. Näin vittu, miten tavallaan lähtee niin herkkää. Huono tuo. Vittu tiu. Kuvoo perkele, niin ei varsin onnistu tämäkin. On tiukas. No niin. Noin. Niin, kun ei tiedä sitä, miten pitkään se vielä seisoskeluu tuossa. Niin ei pääse pölyä sitten ihan tuonne kuuliloille asti. Pieni lämmitystä. Ja oikein hyvä. Ei oo nyt mitään millä lähdin vähän soitelle soittaa. Onhan tuolla tuu. Olisiko pikkulukit? Ai jumala. Vähän lukidetta sinne. Paikka. Taisi kääpänen laakeri, näin tiukka. Vähän huono tää alusta saatana. Sulla on puupalikka tuossa alla. Ei oo perkelit just nyt. Just nyt ei oo. Se vaan yksi laita pikkusen ollut myöhässä siinä. Vähän enemmänkin lämmitti. Minä arvelin se lämpiä. Pikkunen lohko, niin äkkiäkkäs tuommoinen. Taitaa ääni muuttaa. Ei tuo pikkusta laakeria saa naputella ihan jonkun aikaa. Tää purkaantuu tää pöytä saatana. Omituinen tuo pesä. Ne taitaa olla pois. Vähän se ääni muuta.
Noin. Mitäs sitten? Seuraava lakkeri. Tää on vähän väljeni. Tämmönen... Joku varmaan on sitä mieltä, että tää on niinku räpeiltämistä, mutta... Pientä hengitys annetaan, kuule, tehdään vähän haittoja tuonne. Eihän tää virallinen. Sehän tehdään niinku... Mut kyllä se löijääntyy, kato niin. Kyllä se vähän sitä auttaa pitämään. Siinä on vahva lukite vielä kaveriksi. Mutta myönnetään, että ehkä se ansaitsis vähän parempaa tämmönen klassikko Suzuki. On se oma hommansa tääkin ruveta sorviin tätä perkele taiteilemaan tää ja tuota pesseen jyrsimään tai sorvoamaan isommaksi ja holokittamaan. Niin. Eikä tää kun se tuo sylinterimän vituiksi, niin tässä on vähän niinku paskajohous. Nääs. Juu. Tässä saa olla molemmat pölysuojat vielä paikallaan. Näin se ennen putoa sinne ihan noin. Perkele, olisiko mulla tuohon joku? Pahvi ei saa olla. Kojoa se pitäisi olla japanilaisessa, mutta mänky nyt SKF:lle. Tää on suuri lujuus. Mitä eroa on kierrelukitteella ja laakerilukitteella? En kyllä muista. Mutta epäilisin, että ajaa varsin ihan hyvin asia. Tähän se käy tuo nimittäin ihan kun... Vittu kun se on tuolla onkalossa, niin ei. Perkele, mua sit... Kourat, niin ei. Kyllä se... Vähän kyllä on. No. Kyllä nämä aika isojakin välyksiä.
Millä tuolla lukitteella niinku laittaa jotkut. Tää on aika perustavanlaatuinen niin suunnitteluvirhe minusta tässä. On tosi vähän niinku tavaraa tässä näihin akseleihin välillä. Näissä onkin kuulemma niin tää kiksi halakassoo tän jotenkin tän pesään tästä. Oo. Varovaisen käyttöhän se on tulossa. Oisko se? Kyllä sanoa, onko niinku tasalla? No, ei mietitä liikaa. Tässä on jo masennuttu muutenkin ihan tarpeeksi. Tuo pitäisi ottaa sitten, on rajun näköinen tuo akseli kyllä on järvestä nostettu. Tuo pitäisi ottaa pois tuo laakeri. Semmonen ulosvetäjä mikä tulee tänne. Saa panna kehikossa reittyy tästä laakerista. Mun pitäisi tää meisseli on eläkkeelle. Vähän niinku on pitänyt tuon toisen niin meisseli, mikä on tuo jalakojen välissä. Nyt nimittäin vittu ihan paska täällä. Tääkin on aina vähän joskus se niitattuhan se vähän niinku vissiin on kehys. Joskus irtuaa ihan. Jotta ei mitään. No nythän tässä rupesin sehän rupesi liikkumaan ihan noin. Ei tarvinnut ulos vetää. Ja periaatteessa tässähän se saa liikkuukin vähän. Hoplaa! Miten se tuntuu aluksi, että se on ihan vittu kiinni saada? Uskomaton. Ihmisen uskomaton elämä. Lyhyt, mutta ikävä. Otetaan takaisin ennen kuin perkele ne purkaantuu pitkin. Se on niinku aika hyvässä kunnossa on kaikki rattaat sun muut tässä moottorissa. Jos jotain nyt hyvää tästä halutaan ehtiä. Liekkö sitten ei varsin paljon ole ajettukaan. Se on leikannut saman tien saatana. Miten tarkentaakohan se, mutta onko nää niinku vittu se tarkenna kuitenkaan. Kyyskö tuosta, kun se juovo on tuossa. Niin onko se niinku huonoa koneistusjälkeen vai? Voisiko se olla, että se on se hammastuskosketus on semmonen sen tehnyt tuo. On vähän joka rattassa. Millä lie? No ei sitä tietysti ole välttämättä ihan parhaat vehkeet ollutkaan vielä silloin. No. Tai parhaat öljyt, jos ne on tullut käytöstä. Joo. Eipäs nyt silläkään, niin sitten vaivata pietä enempää. Siitähän tuli kuin uusi. Vähän teräsharjaa näytti. Nice. Semmonen hauskuus on tuossa
vetoaksin laakerissa tuommoinen lukkosokka. Ja näitä ei ainakaan minä löytänyt mitään. Suzuki oma joku jutska. Tuonne tulisi se sokka. Mutta samoilla mitoilla löytyy ihan normaali laakeri siihen muuten, niin lukitteella kiinni ja siihen me uskotaan. Vai ruppeeko tuommoista porroamaan? Siitä ei tule mitään. Mitä ootte mieltä, jos jättäisi tähän vetoakseli laakeriin, niin tuon toisen puolen niin ulospäin, rattaaseen päin tuleva pölysuojan paikalle. Sehän toimisi vähän niinku Stefan kaverina. Siinä. Ei tulisi öljyt läpi sieltä. Vaan tulluahan ne kyllä tuot. No ei ne kyllä. En tiedä. Kunhan pohdiskelee. Nyt vähän rajoummin lämmittää. Nyt se perkele pallaa tuo paa. Kyllä mitä jo sen verran nyt kuitenkin olla, että en mistään sinne jätä. Vittu sillä on mitään hyötyä sille. Voi on näissä rasvaa. Näyttääköhän tuo pituun kameraista? Oikeaoppisesti jätetään numerot niin kuin näkyville. Rikele nyt. Tää on hyvä. Nythän se holahti sinne ihan kerrasta. Kuinka väliä tuo pesä? No. Kyllä se tuo lukite nyt yleensä aika hyvin. Se on silloin siellä. Laittaa tuo vielä suojaksi siihen. Tiedän milloin sitä taas palaa tän ääreen. Nyt vielä tuonne. Tuonne noin. No tää vaikuttaisi ainakaan ei ihan kerrasta holaha sisään, niin varmaan ihan hyvä.
Semö, kytkin akseli. Eikö se lieli nimeltään? No, nyt on vähän uusia lakkereita siellä ja petilaakereita on vielä laittanut, kun me... Niin. Minkähän tekee en laittaa. En vielä laittaa. Kampeakslikki on vielä tulla sorville. Se jäi vielä sinne. Joo, oiskohan tässä yhdelle videolle. Harmi homma se sylinteri. Se on kyllä niinku, se on vaivannut sitä. En oo tätä videoa sen takia tehnyt, kun se on niinku ollut moti ihan kadoksissa sen takia. Miehän niinku siedä yhdeltäni virheitä. Se on niinku kaikkein pahin mahdollinen, mitä pystyy tapahtumaan. Mutta niin, vaan viilasin vituiksi. Ei se auta ennen. Nyt tällaista. Tähän videoon. Tämähän on niinku kuukauden verran kuvailtu tässä meidän tässä pöydällä on käynyt pohtimassa aina. Tällaista pähkäilyä tää minun harrastaminen on. On siinä se. Periaatteessa se on nyt runkohan maalattu ja tuo haarukka on lasikulla puhallettu, niin sen voisi laittaa uudet laakerit siihen haarukkaan ja sen voisi iskeä kiinni siihen runkoon ja ruveta sitä runkoa vähän niin kuin kassaan päällä laittelemaan pikkuhiljaa. Siitäkin voisi jotain pientä pätkeä sitten ottaa pohdintoja, mutta jos mikäli ketään kiinnostaa. Ihellehän mie näitä muistona. Voi sitten kahdella vanhana ukkona näitä videoita. Voi vittu, on sitä ollut saatana kyllä. Kyllä on ollut parempaa tekemistä. Kyllä. Ei kun hei.